Miksi tämä malli on itselleni hyvä, niin se on se, että se on tarkoituksella mahdollisimman epätarkka, mutta mitä se siinä epätarkkuudessa hyötyy, niin se on se, että se on hyvin helposti ymmärrettävä ja sitä ei ole tarvinnut muuttaa vuosikymmeniin. Eli tässä kuvaajassa alhaalla menee siis aika 70-luvulta tähän päivään ja vihreällä menee Amerikan bruttokansantuote ja sinisellä menee heidän Amerikan levein isoin osakeindeksi, sen markkina-arvo. Ja nyt kun ollaan keskusteltu yleisesti markkinan dynamiikasta ja nyt kohti suhdannetilannetta, niin omasta mielestäni se helpommin miellettävä, mitä uskoisin, että teillä kaikilla on oma mielipide ja käsitys työuran aikana jo muutama kokemus ainakin siitä, millaista on hyvässä ja huonossa suhdanteessa, niin tämä kaikessa yksinkertaisuudessaan näyttää sitä, että kaikkeen siihen liiketoiminnan kokoon, joka heijastuu bruttokansantuotteessa, välillä innostumme maksamaan siitä keskimääräistä enemmän ja välillä olemme synkissä vesissä ja maksamme vähemmän ja välillä enemmän, välillä vähemmän, välillä enemmän. Ja onko tämä jokin, mitä mekaanisesti voisi hyödyntää johonkin kaupankäyntiin? Varmastikaan ei, mutta jälleen siihen teemaan, että ikään kuin nähdä niitä jännitteitä, miten päin ne tuolla mahdollisesti on, tai sanonko me todennäköisimmin on, niin siihen tämän tyylinen yksinkertainen malli on mielestäni hyvä. Eli jos ajattelisi vaikka semmoista teemaa, että olisiko nyt fantastista mennä ottaan pankeista täysi lainavipu ja ostaa osaketta pörsseistä niin kovasti kuin kykenee, niin melkein tekisi mieli sanoa, että mieluummin, sit kun ollaan ronskisti tuolla niin kuin keskiarvojen alapuolella. Mutta sen tarkempaa se ei ole. Että se on mielestäni ton verran siitä voi sanoa, mutta ei sen enempää.